Moi, täällä Eeva LPS. Elikkä teillä on 1 yö aikaa laittaa kysymyksiä tonne alas. Ja mä vastaan niihin huomenna. Jos mä kerken, niin ehkä aamulla vastaan niihin. Ja te saatte laittaa ihan kaikkia muita kysymyksiä, paitsi että milloin. Tai te ette saa kysyä mun oikeata nimeä. Mutta kaikkia muita. Lempiväriä ja kaikkia lempieläimiä ja tällaista näin. Ja voiko se tehdä sellaisen videon tai jotain tällaista näin. Niin mä otan sellaisia kysymyksiä vastaan ainakin. Joten teillä on nyt yöaikaa laittaa mulle viesti niin tonne alas. Että mitä mun pitää huomenna tehdä. Tai mistä mun mihin kysymyksiin mun pitää huomenna vastata. Mutta nähdään silloin. Ja käykää tilaa mut tuolta alhaalta, niin saadaan kohta 20 tilaajaa täyden. Hei hei!